Niin, Sakari, onko sinulla punaista puettavaa varattuna mukaan, jos vaikka joudut jahdin jalkoihin? Äiti! Sakari varmasti halusi sanoa, että menemme urheilun pariin. Mitäs Tauno meillä tänään on tarjolla? No Toni, tänään tarkastelemme muun muassa Suomi, Sveitsi, Belgia kolmiottelun pistetilannetta ja tarkastelemme hieman Keski-Euroopan mäkiviikon hyppyrien profiileita ja annamme niille arvosanan. Sehän se on mielenkiintoista. Itse asiassa se on mielenkiintoista, Toni. Ei Tauno, se ei ole mielenkiintoista. Mikään mitä sinä sanot ei ole mielenkiintoista. Ei mikä. Itse asiassa sinun päivittäin muuttuva hiusrajasi, se on mielenkiintoista. Miksi et kerro siitä tarinota? Sillä sentään tapahtuu jotain muutoksia. Katsojat, me lähdemme nyt pienelle tauolle ja sen jälkeen eteenpäin ohjelmassa. Se on mielenkiintoista.